Moottoripyörien nopeusennätys koitetaan rikkoa Joensuun lentokentällä. Moottoripyörien nopeusennätystä yritetään rikkoa Joensuun lentokentällä elokuun alussa. Kentällä kiihdyttää yli 60 pyörää, joista yhdellä yritetään päästä Guinnessin ennätysten kirjaan. Tapahtuman tavoitteena on myös kannustaa moottoripyöräilijöitä kokeilemaan vauhdin hurmaa katua turvallisemmissa olosuhteissa. Pudasjärven lentokentällä ajetaan 300, mutta se ei vielä riitä. Jouni Rissasen tavoitteena on 337 kilometriä tunnissa mailin matkalla. Sillä pääsee ennätysten kirjaan alle 1000-kuutioisten luokassa. No oikeastaan se lähti siitä, että tykkää ajaa moottoripyörällä ja jopa lujaa ja se tuolla kadulla on laillista, niin ajattelin, että pitää tehdä se laillisesti, eli suljetulla radalla. No oikein tänä päivänä moottoripyöriä myydään hyvinkin tehokkaita versioita, mutta niille ei kuitenkaan saa Suomessa ajaa oikeastaan niitä nopeuksia, mitä niillä on mahdollisuus ajaa. Tehdasrunkoisen Kawasakin valinta nopeusennätyspyöräksi ei ole mikään perinteinen valinta. Pyörän rakentaminen tarpeeksi tehokkaaksi on vaatinut paljon ajatusta ja käsityötä, eikä mitään ole löytynyt suoraan kaupan hyllyltä. No, pyörä on muutettu sillä lailla, että se on rakennettu ensinnäkin ilokaasuversioksi, on suurennettu 900 kuutioista 1000 kuutioiseksi. Kytkimuutoksia on tehty useampaan kertaan, alustamuutoksia on tehty ja vaihteistomuutoksia on tehty. Että oikeastaan koskematonta paikkaa ei ole muuta kuin se runko. Pyörän ominaisuuksia on tarkoitus vielä hioa, jotta Joensuun kentällä päästään siihen, mihin on pyritty. Guinnessin ennätysten kirjaan mennään, jos luoja suo vaan, että vehkeet on Joensuuhun asti hengissä. Se on ihan varma. Mikäli käy niin ikävästi, että vehkeet oikeasti isosti särkyy tässä välissä, niin silloin projektia joudutaan vuodella lykkäämään. Mutta ennätysten kirjaan mennään ja tuun haastamaan kaikki Suomen Hayabusa, turbot ja kaikki myös. Paras palkinto tehdystä työstä siintää jo Rissasen mielessä. No oikeastaan se olisi semmoinen asia, että mulla on 2 rakasta poikaa ja heille olisi kiva antaa joululahjaksi semmoinen Guinness World Recordsin kirja, missä iskä sattuisi olemaan.